Ja sitten aika nuorena pojan kloppina niin oli miesten maajoukkueen leirillä ja siinä oli, piti pari kaveria piti tiputtaa edestä, jotta mahduin joukkueeseen. Ja, se oli, totta kai oli niin kuin, en mä silloin tiennyt koripallosta yhtään mitään, mutta et kuvittelin, että tällä hetkellä tiedätte koripallosta jotain, niin te luulette väärin. Mä en tiennyt silloin yhtään mitään. Mä olin teitä pari vuotta vanhempi, mä olin pelannut silloin jo koriliigaa ja miesten jäämiset ja kaikkea. Mä vaan pelasin samalla kuin teidän, mikä on niin hienoa. Te vaan pelaatte, te ette turhaa mieti ja te ette stressaa hirveästi asiat. Sen mä voin luvata, että tieto lisää stressiä. Et, se oli, mut sanoin näin, että se, vaikka kisat ei mennyt henkilökohtaisesti multa hirveän hyvin, niin jos joku teidän vanhemmat tai joku kertoo, että joo, että 95 oli Atena ensin, että hävittiin kaikki ottelut, että se oli jollain tavalla niin kuin hauska tapahtuma. Niin ei kannattaa mennä katsomaan niitä tilastoja uudestaan. Siellä hävittiin Kroatialle ja Neuvostoliitolle silloin jo. Venäjä ja Kroatialle hävittiin ihan kunnolla. Sen jälkeen se on Turkille 2 pisteen häviö. Se on Ranskalle ja Espanjalle, olisiko ollut 7-11 tai 7-10 pisteen häviö. Eli ne oli 12 joukkueen kisat, mihin mentiin karsimalla. Että nyt nykyinen susijengi joutuisi karsimaan, niin että kaikki joukkueet on karsinnassa 12 joukkueen kisoihin, niin tiukkaa tekee. Eli näistä Atena EM-kisoista 95, niin siitä on tullut vähän tällainen niin kuin vitsi suomalaisessa koripallopiirissä, kun ihmiset ei ymmärrä, kuinka järkyttävän kova suoritus oli päästä sinne. Ja ihan oikeasti se oikeasti ettei tullut yhtään voittoa, mutta siellä oli kolme ottelua, missä pelattiin todellisia suurmaita vastaan ja oltiin lähellä voittoa. Mutta se oli totta kai mulle, niin kuin, se oli ensimmäinen kesä, kun mä olin miesten mukana. Ja siinä oli todella hurja lajimmin legendoita. Mä oon ollut katsomassa pikkupoikana kisahallissa. Oli Klingaa ja Jarkko Tuomalaa, Sakari Pehkosta, Pekka Markkasta, Tahvanaista, Petri Niiranen. Se oli joku, niin kuin mä pikkupoikan kasvoin ja heitä, se oli mun suomalaisia idoleita. Niin se, että mä yhtäkkiä olin teistä vaan pari vuotta myöhemmin, mä olin siellä pelaamassa, niin se oli aikamoinen kokemus. Niin kuin sanoin, että en mä siinä tajunnut stressata, mä vaan pelasin ja tein mikä pystyin. Ja se itse näin jälkeen, jos siellä olisi mennyt, heitto olisi tippunut vähän paremmin, niin siinä olisi voinut olla meikäläisellä vähän turhan paljon vientiä. Mä olin joukkojen Markkasen jälkeen toisiksi paras levypallomies ja heitin kyllä umpisurkeasti jollain 20%, mutta niin kuin mä sanoin, silloin mä en tiennyt mitään, että mulla on sellainen, että mä heitin Venäjä vastaan jossain 15 minuutissa 13 heittoa, mutta niin se oli aikamoinen määrä, ja mä tiedän kyllä mä silloin se aistin ja tiedän jälkeen, että siellä vähän kokeneemmat kaverit, jotka oli käynyt karsinat läpi ja päässyt kisoihin, niin katteli vähän irvistä, että mitä hemmettiin tämä 90-kilonen laiheli, mitä se tekee, että jokerryksi saa pallon, niin se pitää sen ilmaan. Sitten varmaan mulla niin tämä itsekkyys sit laski kohti urahuippua, tuli enemmän joukkuepelaajia.